Hei, olen Jermu Savolainen, Eltel Networks Oy projektipäällikkö jakeluverkkoliiketoiminnasta. Eltel on Pohjois-Euroopan johtavin infraverkkoalan palveluita tarjoava yritys. Omassa työssäni on parasta se, että näkee kädenjäljen käytännössä ja joustavuus. Työajat vaihtelevat ja työtehtävät vaihtelevat. Aika monista asioista saa päättää itse tai joutuu päättämäänkin välillä itse. Tämä työ vaatii erittäin vahvaa jakeluverkon tuntemusta ja motivaatiota, jotta pärjää alalla. Työpäivät ovat välillä pitkiäkin ja maakunnassa matkaillessa joutuu tekemään monet päätökset itsenäisesti, jotka ovat välillä erittäinkin haastavia, mutta myös todella antoisia. Työkulttuuri Eltelissä on työtehtäviltään kohtuullisen jämäkkä, mutta sitten taas työajoiltaan ja muilta vastaaviltaan erittäinkin joustava. Eltelillä on erittäin hyvät etenemismahdollisuudet, josta esimerkkinä moni työkaveri, niin täällä voi edetä asentajan tehtävistä haastavimpiin asentajan tehtäviin, suunnittelutehtäviin, projektinjohtotehtäviin ja jopa ylempiin johdon tehtäviin. Nyt ollaan asiakkaan jakeluverkkotyömaalla, jossa rakennetaan 20 kilovoltin ja 10 kilovoltin keskijännitelinjaa ja pienjännitelinjaa maan alle. Eltel tarjoaa määräajoin henkilöstölleen koulutusta niin paikallisesti kuin Skypen välityksillä, mukaan luettuna uusin Project Excellence-käsikirja, jonka mukaan on toimittu projektien vetohommissa. Eltelillä on hyvä työskennellä, koska täällä pääsee toteuttamaan itseään ja pääsee tarttumaan uusiin haasteisiin. Käytännössä itsensä toteuttaminen näkyy suurien projektien hoitamisessa alusta loppuun asti.